sitä rahaa tulee tästä. Heti tuli. Tää Ramin vahvinalla, minä en osaa rauhoittaa Miksei tää lukittu? Nyt tässä on joku vika. Hänhän pitäisi lukittua, siinä on koulutus. Ei millään. Ennen niin antelias kone näyttää nyt laittaneen rahakannat kiinni. Auttaisiko luja potku tuohon kylkeen? Ei auta varmaan. Mitäs nyt tehdään? Rami nollaa pelin ja yrittää uudestaan. Ei, tää on rikki tää kone. Siinä olisi täyskäsi. Täytyy hakea kyllä joku, joka vastaa näistä laitteista. Käy sä infosta kysymässä, niin mä vahdin tätä. Joo. Päivää. Meillä meni periaatteessa rikki, se ei osaa, mikähän siellä on. Joo, kiitoksia. Miksei tää lukitu? Tässä on täyskäsi. Se ei lukitu. Mitä sä teet? Ja lähteehän se peli luistamaan. Matkarahojakin saadaan tienattua. Oliko se? Andy odottaa jo kärsimättömänä lomille pääsyä. Mutta hiljaisessa kahvilassa aika tuntuu matelevan.